Oikeinpäin tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa jatketaan unelmahäitä. Mä olin kyllä tämänkin päättänyt, että en koske tähänkään sarjaan enää pitkällä tikulla, mutta kuinkas ollakaan. Taas päädyin lukemaan vähän teidän kommentteja. No, lähdetään nyt sitten katsomaan, mitä tää pitää sisällä. Joten tässä sitä nyt taas ollaan unelmahää-sarjan parissa. Ei muuta kuin lisää unelmahäitä. Askartelua ja suunnittelua siivittävät kuohujuoma. Ja siitä tuli seinäänkin aivan järjetön reikä. Mulla on tää seurantapanta, niin se vähän rajoittaa kotiintuloaikoja ja tommosta. No nyt on kyllä aivan jotain ennennäkemätöntä TV-viihteessä munkin uralla, että oikein nilkkapanta. Mitä ihmettä tää sit on oikein duunannut? Pari on vihitty 2 vuotta aiemmin maistraatissa Hämeenlinnassa, jossa kumpikin oli suorittamassa huumausainerikoksesta saamaansa vankeusrangaistusta. Mä sain 7 vuotta ja Ville sai vähän päälle 5. Kaikkea pitää kokeilla. Ja miten vanhoja nää sit oikein on? 22-vuotiaat porvoolaiset Serita ja Ville. Häihin on 3 viikkoa. Kuuluu Haaparannasta kummia. Nyt mä oon laittanut unelmahäälle viestiä, että häät on peruttu. Eikö tää hyvä? Se on aivan helvetin hyvä. Mikäli et ole vielä nähnyt mun ensimmäistä osaa tästä sarjasta, niin käy ehdottomasti katsomassa se video. Mutta jos ei viime kerralla Jorma vallottanut sukulaisten sydämiä, niin Jorma ainakin vallotti katsojien sydämet. Se on aika erikoinen juttu. Ja mulla tuli mieleen, että mä oon kyllä joskus muutamia jaksoja kattonut silloin, kun tuli satuhäät. Mä en tiedä, missä vaiheessa on muuttunut unelmahääksi. Heitä tää kanava tilaukseen, mikäli reagointivideot kiinnostaa sua, ja paina tälle videolle peukku ylös, mikäli haluaisit vielä nähdä lisää jaksoja unelmahäistä. Tahdon syliisi painaa pääni, tahdon lämpösi mun kohtaan. Ollut kanssasi oikeesti onnellinen. Sua oikeesti rakastaa. Taina alkoi nähdä Mikasta unia ja tiesi hänestä niiden perusteella jo paljon, vaikka he olivat täysin tuntemattomia toisilleen. Ei. Mikä jakso tääkin taas oikein on? On taas jotain niinku aivan höpö juttuja. Minä tiesin ennen kuin Mikan nimi selvisi, niin minä tiesin jo minkä nimiset vanhemmat sillä on. Ja osasin siinä unessa, jota niinku osasin kertoa jo, että minkälainen tämä on tämä sen mummola ja minkä värinen talo ja missä on mikäkin rakennus. Ja kaikki mikä ne koskaan käy. Viimeksi oli ennustajia taas ja kaiken maailman kortteja. Nyt on jo jotain unissa näkijöitä. Etsä. Sinä vait 2. Nyt olit melko kehveli. Ei kehveli sentään. Mä en kyllä tätä jaksoa kato tämän pitempään. Me otetaan tuolta joku toinen jakso ja tsekataan vähän minkälaiset häät siellä on. Voi sen ääneekin sanoa täällä. Ei voi. Ei voi omalle morsiammellensa sanoa, että rakastan sua. Ei voi. Kohta noita häitä ei tuukka tota menoa, kun... Sä piti irti mun perseestä. Ja siitä saatiin aivan älyttömän hyvä hääkuva. Ja häitten jälkeen sukulaisetkin tulee hypistelee tätä masterpiissiä. Ei ole sukulaiset sittenkään tervetulleita. Vertaistuen tarve ajoi Sannan ja Matin seuraamaan Facebookin sinkkuryhmiä. Tämähän se olisikin vielä, kun paljastuisi, että tämä Sannakin on aikoinaan saanut Jormalta jonkun Facebook-kaveripyynnön. Jorma oli selannut Facebookia ja lähestynyt siellä monia tuntemattomia naisia. Mulla oli melkein kaikki naiset, mitä mulla oli Facebookissa, niin sinkkuja. Niin ne oli kerännyt ja... Sanna jäi heti alkutekijöiltä. Äiti kuitenkin meillä näällä. No niin, ja Matti, se on heti jo tossunalla. Juuri näin! Sannan ja Matin hääjärjestelyt toimivat tehokkaalla tee se itse -periaatteella. Lihapullien teko. 150 on suurin piirtein tehty jo. Siis mikä ihmeen ohjelma tää tällainen on, ettei tuotannon puolesta järjestetä cateringia ja juhlapaikkaa ja bändejä ja muita. Siis joutuu nää osallistujat tosiaan järjestämään kaiken itse. Kai niille nyt ees nää puvut sponsoroitiin. Ja suoraksi ryhti. Niin, ja se ryhti todellakin niinku
Saa melkein ihmisen näköiseksi. Todellakin melkein. Ja juhlapaikankin joutuu vielä rakentamaan tonne itse. Joo, vähän pitäisi talkooporukaa tässä tyhjentää vanhaa navetan vinttiä. Täällä sitä sitten olisi tarkoitus vähän tanssahella näitten aikana. Koko hääviikon työmaana on saattaa valmiiksi navetan tanssitila. No nythän sinä olet vienyt minun kynä. Minä? Miksi ihmeessä edes niinku lähtee johonkin hääohjelmaan, jos ei nyt niitä häitä jollain muotoa niinku saa ilmaiseksi? Vai miksi tämmöistä ohjelmaa niinku tehdään? Eikä tästä nyt mitään kummempaa julkisuuttakaan voi lähteä hakemaan. Raskaasta urakasta huolimatta tunnelma on säilynyt leppoisana. Ai saatana! Perkele! Perkele! Vittu! Puolesta välistä, katos nyt! No sitä mä yritänkin! Pistä kameran pois, jota tauon paikka. Ja kameramies totteli. Ja oottekö te koristellut tän juhlapaikan nyt jollain pressukankaalla? Ei perkele ja uusiksi. Joo, ehdottomasti. Ehdottomasti. Ja jos sä nyt mietit, että ne oli varmaan vaan jotain remonttisuojia, niin ei ollut, nimittäin kyllä niillä ihan oikeasti koristeltiin juhlapaikan seinät. Näkyisikö se tosta? Kyllä varmasti näkyy, ja että tää Matti on kyllä kova jätkä. Se tuolla nikkaroi ja vääntää. Ja menee vielä oikein hääpäivänä, niin ajelee jollain traktorilla sinne jollekin pellolle. Miten mä oon kuvitellut, että hääpäivänä jengillä on aivan jumalaton kiire heti aamusta asti. Mutta Matti se vaan vääntää traktorilla pellolla. Laitan nyt sepalus muutenkin. No, laittais nuo kiinni. No niin, ja nyt varsinaiset häät näköjään pääseekin kohta alkamaan. Tie menee morsia ja juhlaväki tulee ja kaasot ja bestmanit, mistä täällä on bestmani. Mihin ihmeeseen muuten toi Matti on mennyt? Ei. Ethän sä nyt voi mennä sinne ryyppäämään, kun alkaa häät. Tämähän pappikin on siellä odottaa. Tahdotko? Tahdon. Tahdotko? Tahdon. Vahvistan teidän liittonne. Ja julistan teidät nyt aviopuolisoiksi. Jee! Mä en oo aiemmin nähnyt, että hääajoneuvona olis mönkijää. Ja siellä mutsin laukut leviää pitkin peltotietä. Kyllä näytti vähän semmoselta rysäkseltä, että ihme kyllä kun ei loukkaantunut. Tämä ei lentänyt. Se ei lentänyt, se on päällä. Ai kauheeta. Ei sillä vaimolla niin väliä, kunhan vaan rehut pysyy ehjänä. Onneksi Matti sanoo ton vasta papinaaminen jälkeen eikä sitä ennen. Ai että. Tästä sais materiaalia johonkin liikenneturvan mainokseen, että jos otat, et aja. Liikenneturva. Huhhuh. Mut mennään taas seuraavan videon parissa. Siihen asti. Moi moi. Siinä kohtaa, kun kamerat sammuu, niin voi todeta, että painukaa helvettiin täältä.